Tervehdys, ihana kanssakulkija. Tänään ajattelin, että katsastellaan tarot-viestejä joulukuulle 2024. Ja samallahan se on katsaus myöskin näihin loppuvuoden energioihin. Viimeistellään tämä vuosi 2024. Ja otetaan joulu vastaan ennen sitä. Minun nimeni on Sini Sieppi, olen ammattinoita alkemisti ja tosiaan teen sinulle nyt tällaisen tarot-luennan joulukuun energioista ja tämä on totta kai kollektiivinen tulkinta, ei välttämättä kaikkien tilanteeseen yksityiskohtaisesti päde nämä viestit ja senpä vuoksi pyydän sinua ottamaan näistä viesteistä ne osat, jotka sydämessä resonoi, pitäen mielessä nämä seikat. Ja minä pyydän salaa koettavan rakkauden valon kanavana tänään välittää ne viestit, energiat, jotka on korkeimmaksi parhaaksi. Tulkoon tästä hyvä tulkinta nyt sitten joulukuulle 2024. Ja jos sinua kiinnostaa saada henkilökohtainen tulkinta loppuvuoteen tai ensi vuoteen, niin minulla on kaksi tarjousta. Vielä on nyt marraskuun loppuun asti tilattavissa lyhyempi katsaus, tarot-katsaus talveen, hinta on 44 €. Toimitus tulee videolinkkinä sähköpostiin ja tulkinnan kesto on noin 20 minuuttia. Tai sitten loppuvuoden ajan tilattavissa koko vuoden tulkinta vuoteen 2025. Se on noin 45 minuuttia ja maksaa 72 €. Tuosta alalaatikosta löydät tiedot vielä näistä tilauksia. Otetaan vastaan suoraan sähköpostiin sini.sieppi@gmail.com tai sinisieppi@luensotarot.com. Molemmat sähköpostiosoitteet on voimassa ja sinä voit laittaa tosiaan tulkintapyyntöä minulle sähköpostiin, mahdollisia kysymyksiä, aihetoiveita, mitä sinulla onkaan, jos haluat tosiaan henkilökohtaista katsausta tilata. Ja loppuvuoden minulla on myös huikea tarjous sydämen alkemistien jäsenyydestä. Sen vielä tässä mainitsen ennen kuin mennään näihin joulukuun viesteihin. Sydämen alkemistien vuosijäsenyys on nyt -25% vuoden 2024 loppuun asti. Se on erityisesti niille henkisen polun kulkijoille suunnattu, joita kiinnostaa valotyö tai toimivat jo valotyöntekijöinä, mutta haluaisivat kasvattaa liiketoimintaa. Tai sitten et oikein tiedä edes, että mikä se sun elämäntehtävä on, haluaisit siitä ottaa selvän ja mahdollisuuden omat henkilökohtaiset lahjat ja kyvyt muuntaa vauraudeksi, joko kannattavaksi liiketoiminnaksi ihan niin, että se elättää sinut, tai sitten joillakin voi olla tarpeena ihan vaan ansaita lisätuloja. Mutta joo, sydämen alkemistien jäsenyyteen kuuluu vielä tuommoinen valotyöllä vaurauteen verkkokurssi, sielunkumppaniasiakkaan manifestointirituaali, vaurausaktivaatiota, työkaluohjelmasuosituksia digiyrittäjille ja paljon muuta. Näet kaikki tuosta descriptionista, mitä siihen sydämen alkemistien vuosijäsenyyteen kuuluu. Minulla on kyllä sitten vielä kuukausijäsenyyskin tarjolla, mihin nämä bonusmateriaalit ei kuulu, mutta vuosijäsenyys on siinä mielessä hyvä, että siihen kuuluu kaikki ja lisäksi sitten peräti vuoden ajan nuo viikoittaiset zoomit, missä sulla on mahdollisuus ihan saada henkilökohtaista ohjausta minulta ja verkostoitua samahenkisten kanssa. Yhteistä päämäärää luomaan, eli uutta maailmaa, luomme uutta maailmaa vapautuen yhdessä rajoitteiden matriisista niin sanotusti. Ja tämä voi olla nyt semmoinen ajankohtainen aihe monillekin. Mä näen nyt tässä, kun on kollektiivienergiassa
aikamoista epävarmuutta tällä hetkellä. On kaikenlaista mahdollista uhkaa, on hintojen nousua, taloudellista epävarmuutta, sodan uhkaa. Niin se vaikuttaa vähän sillä lailla, että monikin siellä pelkää turhaa tämmöistä riskin ottamista, ja se näkyy siinä, että tämä narrikortti tulee käänteisenä, että ei oikein uskalleta lähteä nyt kokeilemaan välttämättä mitään uusia asioita tällä hetkellä, tai ollaan niin kuin semmoisessa välitilassa, että halutaan katsoa, että mitä tässä nyt tuleekaan sitten tapahtumaan, ennen kuin, niin kuin tehdään mitään suurempia siirtoja. Eli semmoista vähän niin kuin varovaisuutta näkyy tässä kollektiivienergiassa joulukuun alkupuolella. Ja vähän niin kuin mulle tulee mieleen, että onko tämä vähän semmoinen niin kuin räjähdysherkkä, että pelätään tekemästä niin kuin semmoisia virheliikkeitä. Ja odotetaan jotakin semmoista helpottavaa tietoa, toivon viestiä, varmistusta, jotakin sellaista, mikä vakuuttaisi sinut siitä, että nyt on ihan ok mennä elämässä eteenpäin tai tehdä jotakin muutoksia, mutta mä niin kuin näen kuitenkin, että toisaalta semmoinen muutospaine siellä on olemassa, mutta täällä semmoista niin kuin varovaisuutta monien kohdalla ihan ymmärrettävistä syistä on tällä hetkellä meneillään. Yksi teema, mikä nousee tuon käänteisen narrin myötä mulle mieleen, on semmoinen niin kuin vastuullisuuden teema, kun narrihan vähän kuvastaa semmoista niin kuin, ei niin aikuismaista toimintaa välillä niin kuin, varjo-ominaisuutena, vähän semmoista niin kuin, holtittomuuttakin ja näin, että niin kuin, mulla tulee mieleen, että tässä ajassa niin kuin, ihmisillä nousee monillakin tänä aikana semmoinen vahva oikeuden taju, että niin kuin minä haluan tehdä niin kuin miten on oikein ja ottaa vastuuta elämästä ja niin kuin tietyllä tavalla, mutta se voi niin kuin himmata, se voi haitata silloin, kun niin kuin halutaan tehdä kaikki varman päälle ja liikaa varmistellaan ja niin kuin se estää sinua sitten niin kuin heittäytymästä ja elämästä tätä elämää, eli liialliseen varovaisuuteen ei ole nyt mitään syytä kuitenkaan, sillä tässä niin kuin ympärillä näkyy tämmöisiä yltäkylläisyysenergioita. Lantit 10 tulee tähän niin kuin paras mahdollinen tämmöinen vaurausenergia. Lantit, joo, tässä niin kuin näkyy samalla niin kuin tämmöistä. No joo, tulee mieleen, että isosta rahasta nyt puhutaan, niin kuin kollektiivisesti on niin kuin kysymyksessä nyt tässä joulukuun alussa, niin tämmöisten suurista rahan siirroista, en oikein tiedä tarkalleen ottaa mihin se liittyy, mutta tässä näytetään, että niin kuin maailmalla tehdään tässä joulukuun alkupuolella jotakin tämmöisiä isoja rahan siirtoja, rahan talousjärjestelmään liittyviä toimenpiteitä. Mutta myöskin sinulla voi olla ihana katsoja tällä hetkellä ajankohtaisena jotkut suuret siirrot liittyen joko sun raha-asioihin tai työasioihin, jossa aistin kuitenkin semmoista niin kuin varovaisuutta, että haluttais nyt niin kuin vaikka sijoittaa, ostaa jotakin, mutta mietitään, onko se nyt oikein järkevää. Tämä voi vähän niin kuin semmoista hiljaisuutta tai varovaisuutta ennakoida esimerkiksi tämmöisissä suurissa ostopäätöksissä, että vähän niin kuin pelottaa esimerkiksi, että niin kuin voi olla semmoista vähän niin kuin jahkailua ilmassa, että uskallanko minä nyt, onko tämä oikea aika nyt esimerkiksi ostaa asunto tai
myydä asunto tai jotakin muuta, että ihmiset ovat epävarmoja tämmöistä suureen, isoihin rahasummiin liittyvistä siirroista, mutta ei tietenkään välttämättä niin pienistä siirroista, mutta että niin kuin mitä tulee isoon rahaan, niin se voi mietityttää tänä aikana, että kannattaako mun. Ja myöskin niin kuin nousee esille semmoinen vastuullinen kuluttaminen ja vastuullinen rahan käyttö. Että minkälaiset ovat minun toimintani ympäristövaikutukset esimerkiksi, niin sehän on tärkeä asia tänä aikana niin kuin tiedostaa omien tekojensa seuraukset. Ja minä sanon aina, että tässä uuden ajan vauraustietoisuudessa niin se auttaa niin kuin semmoinen eettinen ja ekologinen kuluttaminen, mikä niin kuin kun sinä laitat sitä rahaa energiaa liikkeelle, niin sinulla kannattaa varmistaa, että se niin kuin liike menee semmoiseen, niin kuin, että se menee semmoiseen hyvään tarkoitukseen, millä sinä niin kuin saat jotakin hyvää kerrannaisvaikutusta aikaiseksi, ja tämä voi toimia myöskin semmoisena hyvänä sijoitusvinkkinä tai mahdollisuutena nyt sitten, että niinku tämmöisissä bisneksissä, mihin liittyy niinku tämmöinen ekologisuus ja vastuullisuus ja ympäristöystävällisyys ja hyvät asiat, niin niissä nyt tulee ihan semmoista niinku tukea. Täällä mitään yläkerrasta näytetään ihan vihreätä valoa tällaisille sijoituksille ja semmoiselle kuluttamiselle, mikä antaa mahdollisuuden tehdä jotakin hyvää tässä maailmassa. Ja siinä mielessä voisin sanoa, kun tuossa sydämenalkemistien yhteydessä puhuin siitä valotyöyrittämisestä esimerkiksi, niin se voi olla ihan hyvä aika sitten niin kuin jotakin tällaista liiketoimintaa, mikä tähtää hyvään. Eli semmoinen kehityskaari tässä nyt näkyy energiassa, että semmoinen rahankäyttö, mikä tähtää johonkin yhteiseen, kollektiiviseen sekä planeetan että ihmisten hyvinvointiin, niin se on niin kuin semmoista hyvin siunattua toimintaa tässä ajassa. Sillä on niin kuin kauaskantoiset, hyvät, laajalle ulottuvat vaikutukset, niin kuin moninkertaistaa sitä hyvinvointia. Niin kuin tavallaan, että antaa sitä hyvää eteenpäin. Jos ei ole rahaa, mitä antaa eteenpäin, niin se voi tarkoittaa jotakin myöskin apua, palveluita, vapaaehtoistyötä, missä nyt voi olla tuki tällä hetkellä. Jollakin tavalla ihmisiä tämmöisinä haasteellisina aikoina voi motivoida tavallista enemmän semmoinen toisten auttaminen ja hyvinvoinnin. Miten minä voin lisätä hyvinvointia, myöskin omaa hyvinvointia, sillä minun hyvinvointini ihan heijastuu muihin ihmisiin. Muistakaa se myöskin, että niin kun itsestä täytyy lähteä liikkeelle, jotta on jotakin, josta antaa. Niin se on sitten, mutta että täällä on tämmöinen niin kuin rahapuu kehittymässä. Se voi tarkoittaa sitä, että jotka ovat laittaneet niin kuin jotakin ideoita käytäntöön, toimintaa, jos sinä olet työskennellyt joidenkin asioiden eteen, tavoitteittesi eteen jollakin tavalla. Erityisesti tässä nyt näytetään rahaa työsektoria, mutta talantit voi viitata myös terveyteen, jos sinä olet tehnyt jotakin terveyttä edistäviä toimia viime aikoina, niin nyt voi saada tosi hyviä tuloksia kyllä näistä. Meillä on vielä kiinalaisen horoskoopin mukaan sitä lohikäärmeen vuotta tästä useampi kuukausi, eli se helmikuussa, kun se kiinalainen vuosi vaihtuu sitten, niin tässä on vielä mahdollisuudet menestykselle. Ja semmoinen mä oon jotenkin nähnyt, että kun tässä on ollut tämmöistä niin kuin varovaisuutta, pysähtyneisyyttä ilmassa, niin ne manifestaatiot voi niin kuin yhtäkkiä, se voi yhtäkkiä sieltä se kasvu sitten hypätä käyntiin. Et joku tämmöinen varovaisuus
pieni varovaisuus tässä nyt näkyy energiassa joulukuun alkupuolella, mutta kun siitä päästään yli, niin sitten alkavat työn tulokset näkymään. Aika mielenkiintoista, mä otin kaksi puukorttia, tuli mieleen heti, että onkohan jossakin niin kuin metsäteollisuuteen tai ylipäätään metsiin liittyvää asiaa nyt ajankohtaisena tällä hetkellä. No niin, sehän nyt muistuttaa kyllä näistä puista ja metsästä kyllä tuo joulukuusikin, joulupuu, mutta se mihin puuhun tämä nyt viittaa, niin tämähän on semmoinen niin hyvän tekeväisyys ja toisten auttaminen palvelu. Eli nyt minä saan vahvistusta siihen, että todellakin tässä nyt motivoi auttaminen. Ja semmoinen, tässä nyt tulee vaurauden manifestointivinkki myöskin jollekulle katsojalle ihan selkeästikin johdatus, että semmoinen työ esimerkiksi, joka antaa sinulle mahdollisuuden auttaa muita, niin auttaa sinua, niin kuin mahdollistaa myöskin taloudellisen hyvinvoinnin. Eli semmoinen niin kuin hyvinvoinnin lisääminen ylipäätänsä omassa elämässä, toisten elämässä lisää myöskin sitä taloudellista hyvinvointia ilman muuta, koska kaikki liittyy kaikkeen. Ja tämä viittaa myöskin semmoiseen niin kuin fyysiseen terveyteen ja hyvinvointiin, mikä myöskin on tärkeää vaurauden manifestoinnin kannalta, sillä terveys on hyvin kallisarvoinen asia. Ja tämä voi olla ennakoida sellaista nostetta myöskin tämä hyvinvoinnin parissa toimiville yrityksille ja asioille, että tämä on semmoinen nouseva trendi nyt sitten, ja semmoista minä näen tähän joulukuun alkuun, että tämmöinen niin kuin auttaminen, vastuullisuus, hyvinvointi, hyvät asiat, palvelutehtävät, ekologisuus, eettisyys, ihmisläheisyys nousee hyvin vahvana vastavoimana siellä, missä meillä on vastavoimana on sitten tämä niin kuin sotiminen ja taistelu ja hajottavat, tuhoavat energiat, niin sen niin kuin täällä pimeyden kääntöpuolella on niin kuin vieläkin voimakkaampi tämmöinen hyvyyden voima, joka sitten samanaikaisesti nousee täältä ja motivoi ihmisiä, että tavallaan kun pimeys tekee itseään näkyväksi, niin se tekee niin kuin sen niin kuin halun myöskin ihmisissä. Ihmisissä niin kuin siihen hyvän tekemiseenkin. Ja joulun aikanahan, kun se on semmoista niin kuin antamisen aikaa, antamisen perhe, rakkauden ihmisten parhaassa tapauksessa, niin eikä pelkästään kulutusjuhlaa. Sitäkin näkyy kyllä sitten, että niin kun tämä joulukuu kyllä sitten stimuloi myöskin sitä ostamista, vaikkakin näen edelleen niin kun isojen sijoitusten suhteen varovaisuutta, niin kyllä raha liikkuu silti hyvin aktiivisesti tässä. Ja voi niin kun tämmöisiä pieniä ostoksia ihmiset, pienempiä ostoksia sitten välttämättä niin paljon harkita tässä sitten. Joo, vaunutkortti käänteisenä. Mielenkiintoisia energioita näkyy täällä nyt sitten. Tämä joulukuun puoliväli näyttää edustavan jonkinlaista käännekohtaa. Niille, jotka olette odottanut jonkinlaista semmoista niin kuin tarjousta tai kutsua tai mahdollisuutta, jonka takana, joka auttaa teitä niin kuin tekemään sitten päätökset, niin tässä nyt voi olla semmoinen tilanne, että jos sinä olet odottanut vaikkapa jotakin kutsua
joulun viettoon, että sinun matkustussuunnitelmat esimerkiksi riippuvat siitä, niin voi olla, että nyt sitten jotakin tulee semmoisia mahdollisia muutoksia suunnitelmiin tai tilanne on avoimena, että sieltä niinku jotakin tämmöistä ulkopuolista tietoa, mikä antaisi sinulle niin tavallaan, no joo, mulle tulee tästä niin kuin yleisesti, mä nyt koitan selittää, että mikä mulla tulee mieleen, joskus sanat on vähän hakusessa, mutta tulee mieleen ikään kuin, että joku on antanut nyt ulkoiselle liikaa päätäntävaltaa nyt sun asioista ja suunnitelmista ja sä niin kuin odotat tavallaan, että se maailmankaikkeus päättäisi sinun puolesta, että jotakin mahdollisuuksia ihan vaan noin vaan ilmenisi ilman, että sulla niin kuin haluaa välttyä päätöksenteolta. Tämä on mielenkiintoinen käyttäytyminen ihmisillä, että ihmiset ei haluaa, että muut päättää omista asioista, että niin kuin se voi olla vaikeaa. Joillekin niin kuin olla löytää itsestään se omaa auktoriteetti, niin semmoisilla, että jos sulla on niin kuin vaikeuksia päätöksenteossa ja sulla pitäisi opetella kuuntelemaan itseäsi ja ei tote myöskin omia tunteita, miltä sinusta tuntuu, mitä sinä haluat, niin silloin voi olla, että sinä et saakaan nyt sitä niin kuin ulkopuolista vahvistusta, koska sinun tehtävänä on itse päättää, että mikä se sun suunta tulee sitten olemaan. Tämmöinen viesti selkeästikin jollekin nousee, joka siellä niin kuin odottaa, että maailmankaikkeus nyt sanoisi, että mitä sun pitää tehdä tai minne mennä tai mitä niin kuin tässä tehdä, suunnitella. Niin nyt onkin, jos semmoinen ohjaus näyttää puuttuvan, niin se tarkoittaa sitä, että sun pitää niin kuin luottaa omaan kykyysi tehdä päätöksiä ja kuulostella sydämessä, että mitä sinä haluat. Ja tietenkin, jos se tiedä, niin eihän se tarvitse tehdä yhtään mitään. Et siellä voi olla semmoista mietintävaihetta myöskin. Tässä nyt näkyy ehkä jotakin hieman semmoista hiljaiseloakin tässä joulukuun, että ihmiset odottavat rauhallisesti vuoden vaihtumista ennen kuin tekevät mitään isompia siirtoja. Se voi näkyä sun elämässä jollakin tavalla. Maljat 7 siellä käänteisenä kertoo, että nyt ollaan valmiita katsomaan ikään kuin, että mitä tapahtuu. Eli vähän semmoiset odottavaiset tunnelmat siellä, katsotaan mitä tapahtuu. Nyt tuossa näkyy yleisenergiassa joulukuun puolen välin tienoilla. Matkustelu voi olla niin kuin vähentynyt tai jotakin muuta, että sen sijaan, että lähdetään jonnekin reissuun, niin päätetäänkin viettää joulua ihan kotona lähipiirin kesken. Semmoista joillekin näen tässä. Ja se voi olla syynä myöskin tuo matkustelun välttämiseen, tämä yleinen epävarmuustila. Kysytään täältä. Mä muuten huomasin tässä, että oli nämä matkat huomattavasti edullisempia. Nyt mä etelän matkakin muun muassa kuin edellisvuonna, niin se voi tosiaan jo, se varmaan kertoo sitten siitä, että ihmiset ei niin paljon matkustele nyt, kun on tämä epävarma aika. Joo, ja moni kärsii myöskin taloudellisista vaikeuksista tai paineista, peloista, huolista, materiaalisiin asioihin liittyen. Siihen liittyy tuo majava, mutta samalla majava koittaa valaa semmoista uskoa sinuun, eli niin kun usko itseesi, usko omiin mahdollisuuksiin. Että älä epäile liikaa, kun epäily on merkki siitä ekotietoisuudesta, mikä on iskostettu meihin. Meitä on ohjelmoitu, opetettu pelkäämään, olemaan epävarmoja, kyseenalaistaan kaikki, ei uskomaan yhtään mihinkään.
Ja myöskin niin kuin on tämmöinen niin kuin huonon itsetunnon, suurimmalla osalla vielä huono itsetunto, oikein epidemia, vertaillaan itseä muihin, ollaan kateellisia toisille, semmoinen niin kuin, ikäviä asioita, joihin sinulla on mahdollisuus tehdä oman elämäsi kautta nyt muutos. Majava kehottaa sinua aloittamaan remontin omalta tontilta, eli jonkinlaista tämmöistä remonttia. Niinhän se tämä vuodenvaihde niin kuin yleensä inspiroi tekemään jotakin uuden vuoden lupauksia, joihin voivat liittyä elämäntapamuutokset. Kenties monikin miettii näinä aikoina jotakin elämäntapamuutoksia, ja se voi olla ihan hyväkin asia, koska tässä niin kuin jokin semmoinen niin kuin vastuullisuus, ja se tulee se semmoinen niin kuin halu tehdä muutos, halu toimia vastuullisesti, halu ottaa niin kuin oma elämä omiin käsiin. Se on sitä niin kuin oman voimaantumisen aikaa, oman voiman muistamisen, sydämen aikaan siirtymisen merkki juuri se, että sieltä tulee niin kuin sydämestä niin kuin ne asiat niin kuin nousee nyt esille, se halu ottaa vastuu ja tehdä hyvää ja niin kuin rakkaus näitä asioita siellä motivoi herätellen ihmisiä tähän sydäntietoisuuteen, ja se voi näkyä sillä lailla, että niin kun se, niin kun ihmiset inspiroituvat tekemään positiivisia muutoksia elämässään, ja siitä Majava kertoo. Majava kehottaa sinua myöskin pysymään toiveikkaana, positiivisena, koska se on avain siihen, että päästään yli haasteellisista tilanteista ja niin kuin mitä sitten tuleekin tapahtumaan, niin positiivinen ajattelu, usko ja luottamus on siinä nyt semmoisia asioita, jotka auttaa eteenpäin hyvin ratkaisevalla tavalla, ja siitä niin kuin Majava tuo viesti. Kysytään sitten loppujoulukuulle, eli tuohon vuoden vaihteeseen. Kysytään loppujoulukuulle vuoden vaihteeseen viesti. Täällä on lantit 5. No joo, raha, huoli, energia. Täällä kyllä tulee. En tiedä sitten, onko se joulu nyt tuonut semmoista ylimääräistä rahanmenoa. Monille niin loppuvuonna voi olla aika niin kuin PA, joillakin voi olla semmoinen PA-tilanne, mutta älä kuitenkaan mene liikaa huolehtimisiin. Muista tuo Majavan viesti silloin, jos sulla tulee jotakin huolta. Tämä voi olla jollekin rahahuolet, jollekin terveyshuolet, jollekin ylipäätään jotkut niin kuin tähän 3D-maailman materiaalisiin asioihin liittyviä huolienergioita on ilmassa, mutta se niin kuin, sen takia, miksi nämä epäkohdat nousee esille, niin se on aina niin kuin mahdollisuus muutokseen. Alkemisti voi muuntaa ongelmat ratkaisuiksi. Missä on ongelma, täytyy olla myöskin ratkaisu, ja sinä voit, niin kuin tuo voi olla semmoinen puhdistuskin, mikä tulee sitten mahdollisuus sinulla niin kuin korjata jotakin taloudellista tilannetta tai terveystilannetta, niin kuin Majava sanoi, että jotakin elämäntaparemontteja siellä. Remontti voi koskea myös raha-asioita ja tätä niin kuin vastuullista kuluttamista ja säästösuunnitelmia. Että tämmöiset niin kuin epäkohdat nostaa esille nyt tässä loppukuun aikana sen, mihin tulee kiinnittää huomiota ja missä on edistys. Tarpeita. Taikurikäänteisenä voi kertoa, että niin kuin tuntuu, että on vaikeuksia niin kuin itse vaikuttaa asioihin, että nyt tässä ajassa voi korostua semmoinen jonkinlainen niin kuin, uskon puute, luottamuksen puute tai tunne siitä, että ei voi vaikuttaa, että on vähän niin kuin tämmöisen ulkoisten voimien armoilla, ja voi olla niin kuin, vähän niin kuin semmoista niin kuin raskastakin
Ekiä, mitä pitää sitten muuntaa, mitä pitää koittaa sitten muuntaa, puhdistaa. Eli tässä voi olla jonkinlainen puhdistuksen tarve, taikka sitten se, että nyt ei asiat niin helposti ja vaivattomasti suju, voi olla semmoinen opetus siitä, että täytyy myöskin muistaa ottaa niitä konkreettisia toiminnan askelia elämässään. Ja siellä missä ongelma on myös ratkaisu, tuossa nyt tuo se sauvojen S nyt ihan selvästi ratkaisua, koska sinulle, joo, tämä loppuvuosi voi tuoda jollekin nyt semmoisen huolettavan tilanteen, mutta samalla sinä tulet saamaan jonkun inspiraation, mikä auttaa sinua pois tästä huolettavasta tilanteesta. Sinä saatat saada jonkun inspiraation johonkin ihan konkreettisiin toiminnan askel, niin kuin mä sanoin, että tarvitaan toimintaa, niin täällä tulee nyt johdatuksena, voi tulla jollekin ratkaisu rahatilanteeseen tai terveystilanteeseen, niin se tulee sen kautta, että sulle annetaan inspiraatio tehdä jotakin, minkä avulla se tilanne ratkeaa. Siitä tulee sauvat ässä viestiä, kuin myös tämä voi olla käänne sitten parempaan suuntaan, sillä sauvat S symboloi myöskin parantumista ja voimien palaamista ja elpymistä jostakin tämmöisestä, että vaikka nyt tulisi jouluna vähän kulutettua liikaa, että on sitten ihan PA, niin kyllä se talous sieltä lähtee aina uudestaan nousuun, että älä liikaa anna voimaa noille huoliajatuksille, jos niin käy, ja sama koskee sitten jotakin terveyden parissa kamppailua, että jos sulla on jotakin terveyshuolia, niin muista, että positiivinen ajattelu edistää toipumista, sinulla voimat tulee palaamaan, usko siihen, että niin kun sinä tulet parantumaan tästä tilanteesta. Mutta jotakin semmoista niin kuin vastavoimien liikettä näkyy tässä loppukuussa vahvastikin, kun tulee tuo Divine Rogue, että niin kuin on toisille voi olla isojen häviöiden ja toisille voittojen aika. Mutta sinä voit, joka satuit tämän tulkinnan katsomaan, niin päättää näkeväsi sen positiivisen lopputuloksen omassa elämässä, koska tosiaan se usko ja luottamus siihen ovat avaimena hyvään lopputulemaan. Ja joo, tämähän symboloi myöskin tämmöistä niin kuin elämästä nauttimista. Vähän liiallistakin yleensä joulun aikaan, uuden vuoden aikaan ihmiset yleensä syö liikaa ja jotakin muuta tämmöistä nautinnon haluisuutta, mutta toisaalta älä syyllistä itseäsi liikaa, vaikka tulisi herkuteltua. Tämä kyllä näkyy semmoisenakin käänteenä, että siellä voi sitten tulla niitä uuden vuoden lupauksia, kun vyö kiristää joulupöydässä herkuttelun jälkeen esimerkiksi tai jotakin muuta elämäntapamuutosta. Huomaat, että on tullut liikaa vähän nyt nautiskeltua tai liikaa tehtyä jotakin. Niin kuin sellainen ylimääräinen liiallisuus, se on mihin tämä kortti yleensäkin viittaa sitten. Mutta muista, että vielä vahingollisempaa kuin se toiminta itsessään on se syyllisyys, minkä liität. Jos sinä podet niin kuin liikaa niin kuin huonoa omatuntoa, niin se voi olla itse asiassa vielä myrkyllisempää kuin itse se, että nyt on tullut syötyä vähän liikaa, niin. Mutta tietenkin terve syyllisyyskin tarvitaan, jotta me voidaan sitten tehdä niitä muutoksia ja niin kuin toimia vastuullisesti ja oikeudenmukaisesti. Eli semmoinen balanssi, viesti balanssista, jokainen löytäköön itselleen sopivan tasapaino tänä aikana, sillä niin kuin ääripäät ovat hyvin selkeästi läsnä nyt tässä ajassa ja jotkut menee liikaa oikealle tai vasemmalle jopa fanaattisesti. Ja sitten tulee näitä yhteen törmäyksiä ja taisteluja ja
konflikteja ja sotia ja ristiriitoja ja niin edelleen ja niin edelleen, mutta kun me, jos me ei nähdä asioita niin mustavalkoisesti ja fanaattisesti, niin me voidaan löytää semmoinen balanssi itsessämme, joka auttaa meitä luovimaan tilanteesta kuin tilanteesta ja tuomaan sitä maailman rauhaa omaa mielen rauhamme kautta. Ja rauhahan se on se joulun sanoma myöskin, joulun rauhan julistukset ja näin, niin tuokoot rauhaa kaikille meille sydämeen tässä joulun aikana. Oikein hyvää joulun odotusta kaikille ja tosiaan, jos sydämessä kutsuu, niin marraskuun loppuun asti on tuo tarotkatsaus talveen tilattavissa, tarjoushintaa vuoden loppuun asti, vuositulkinta tilattavissa ja sydämen alkemistien jäsenyys -25%. Nähdään joulukalenterin parissa sitten tai jonkun muun videon toivottavasti, painahan tykkäysnappia ja kirjoita joku kommentti, jos resonoi tämä tulkinta ja ota kanavani tilaukseen. Hei hei!